Lentokapteeni Puustinen puhelimessa. Lennän juuri lentokonetta, en voi keskustella. No haluapa se jännitä, terve Peikki. Mä ajattelin vaan, kun mä kuvaan tässä just haloja, niin voisitko sä lentää jostain muualta? Ei. Ei mitään kohteliaisuutta. Sulki puhelimen. Nykyajan nuori. Sieltä se varjo. Aika paljon kauempana kuin itse lentokone. Siinä näkyisi vähän se horisonttirengasta. Tossa mä en tiedä missä kohtaa se menee. 46 asteen rengasta menee. Kyllä sivua vaan enää paljon.